pikkunyppy 5 oikee täys miinus yli 71. Hyppy vasen laita 2, rytky 2, jarru vasen K aukee 2. Hyppy oikee laita, vähän oikee 3. Pikkunyppy 3 alas, oikee helppo, jatkuu nyppy viettää 2. Pitkä oikee eri yli, rytkyt 3. Alas, vasen täys miinus 7. Eli vasen täys miinus 7, pitkä vasen helppo kirraa ja heti oikee helppo yli 5. Lyhyt vasen helppo ja oikee eri notkoon, pidä 101. Oikee eri 7. Oikee helppo ylös 5. Lyhyt vasen helppo ja nyppy heti oikee K putoo. Ja vasen helppo yli ylös, jatkuu vasen helppo ja oikee helppo yli 2. Vasen helppo 71. Lyhyt vasen eri 5, oikee helppo yli 5. Vasen täys miinus yli 7. Hyppy vasen laita sido paljon, vähän oikee 5 jarru, hyppy heti oikee nopee. Putoo tarkasti 5. Lyhyt vasen ja oikee eri 2. Jarru vasen nopee 3. Lyhyt vasen helppo 3. Pitkä vasen K älä 2. Oikee eri älä 3. Oikee eri 5. Lyhyt oikee täys miinus ja pitkä vasen täys lopussa yli 2. Nyppy sido 3. Oikee täys miinus yli 2. Nyppy 3. Anna mennä vaan, hyvin menee. Lyhyt oikee täys miinus ja vasen eri putoo tarkasti 7. Pitkä oikee helppo 5. Nyppy odota vasen helppo 2. Jarru oikee K